Tänään olisi tarkoitus käydä läpi ihan niin kuin sopimusoikeuden perusperiaatteita. Eli tämän luennon tarkoitus on antaa niin kuin laaja ymmärrys siitä, että minkälaisia periaatteita ja säännöksiä sovelletaan kaikkiin sopimuksiin. Eli ei käydä läpi niin kuin yksittäisiä sopimustyyppejä tässä osassa, vaan siihen mennään sitten myöhemmin. Mutta toivottavasti tämä auttaa niin kuin ymmärtämään perusperiaatteita ja niin kuin laaja ymmärrys kaikista sopimustyypeistä ja niiden eroista. Ja olen tosiaan Ellinor Sundqvist Arvolexista, eli entinen maanomistajien arviointikeskus, joten meille päättyy yleensä sopimukset siinä vaiheessa, kun jostain on syntynyt riita, mutta yritämme myös olla avustamassa niin, että riitoja ei synty, koska sopimukset on laadittu niin huolellisesti ja tarkoituksenmukaisesti, että riitoja ei synty, vaan molemmat osapuolet ymmärtävät sopimuksen sisältö ja sen tarkoitus. Mutta hoidamme myös muita asioita, perhe- ja jäämistöoikeudelliset asiat, lunastusasiat, kaikki mikä liittyy kiinteistöihin ja maatalouteen periaatteessa. Eli lyhyesti tämä luento sisältää ensinnäkin sopimusoikeuden peruskäsitteet ja yleiset periaatteet. Käydä myös läpi eri sopimustyyppien jaottelu ja sopimustyyppien pääpiirteet. Sitten sopimuksen sitovuus ja sopimusvapauden rajat, sopimuksen muuttaminen ja ehtojen tarkistaminen, tyypillisimmät sopimusongelmat ja niiden ehkäisy, koska meidän juristien pääasiallinen tehtävä on yrittää ehkäistä ongelmien syntymistä, joten tulemme käymään läpi se, mikä on yleiset ongelmat, niin että te pystytte myös ottamaan näitä tilanteita huomioon jo sopimuksen laadintavaiheessa. Sitten sopimuksen pätemättömyyden perusteet ja vielä reklamaatio ja sen merkitys sopimusoikeudessa. No ihan perusjutuista aloitetaan, eli sopimuksen syntyminen. Tämä saattaa kuulostaa selvältä, eli joku laatii asiakirjan ja molemmat sopimusosapuolet allekirjoittavat, mutta kannattaa kuitenkin käydä läpi ihan nämä perusjutut, koska aina sopimus ei synty sillä, että puhutaan sopimuksesta. Sopimus syntyy myös esimerkiksi kaupan kassalla, kun viet tuotteen kassalle ja maksat siitä, niin sekin on oikeudellisessa mielessä sopimus. Eli kauppa on tarjonnut tuotteen ja olet hyväksynyt sopimuksen, kun otat sen mukaan kassalle ja maksat siitä. Eli ihan niin kuin peruslähtökohta on se, että sitova sopimus syntyy, kun osapuoli 1 on antanut tarjouksen ja osapuoli 2 on hyväksynyt tarjouksen. Ja kun tarjous ja vastaus kohtaavat kaikilta osin, sopimus syntyy. Jos esimerkiksi osapuoli 1 tarjoaa tuotteen hinnalle 100 € ja toinen osapuoli vastaa, että joo, kyllä mä voisin ostaa, mutta hinta on liian korkea, tarjoan 80 €, niin sitten on syntynyt uusi tarjous. Eli sopimus ei ole syntynyt ennen kuin tarjous ja vastaus kohtaa kaikilta osin. No, tämä voi mennä edestakaisin monta kertaa, mutta silloin kun molemmat osapuolet ovat samaa mieltä siitä, että kauppa tehdään ja
hinnasta on päästy yksimielisyyteen, niin vasta silloin sitova sopimus on syntynyt. No, jos toimisi tällä tavalla, että annetaan tarjouksia ja vastatarjouksia, niin kannattaa aina pitää mielessä, että jos ei ole muuta kerrottu, niin vastatarjous on voimassa, kunnes vastapuoli on vastannut siihen. Eli jos ei halua, että se vastatarjous jää voimaan vaikka kuinka kauan, niin sitten kannattaa mainita, että tämä tarjous on sitten voimassa 2 päivää kuukauden, ihan mikä on niin kuin sopiva aikaraja. No sitten kirjallinen sopimus on tietysti yksi, niin kuin, sitä suositellaan, että kaikki sopimukset tehdään kirjallisesti ja sopimukseen liitetään kaikki tarvittavat taustamateriaalia. Esimerkiksi kauppakirjaan liitetään aina karttat ja lainhuutotodistus ja muuta. Ja esimerkiksi jos on käyty keskusteluja sähköpostitse ennen sopimuksen syntymistä, niin kannattaa liittää sellaistakin. No sitten, jos kyseessä on suullinen sopimus, niin lähtökohtana on se, että suullinen sopimus on ihan yhtä pätevä kuin kirjallinen sopimus. Ongelmana on sitten se, että miten näytetään, mistä on sovittu, jos sopimuksen sisällöstä syntyy riitaa. Se on se syy, miksi emme suosittele koskaan suullisia sopimuksia, koska kukaan ei pysty yleensä todistamaan, mikä on oikeasti sovittu, mikäli osapuolet ovat eri mieltä. Mutta suullinen sopimus on yhtä pätevä kuin kirjallinen. Ongelmana on vaan se, että on vaikea todistaa, mistä on oikeasti sovittu. Joten suulliset sopimukset on syytä välttää kokonaan. Eli sopimusoikeuden niin kuin vahva pääperiaate on, että sopimus on sitova. Eli latinaksi pacta sunt servanda. Tämä oli varmasti ensimmäinen asia, mikä meille opetettiin oikeustieteellisessä koulutuksessa. Ongelma ei ole yleensä se, että syntyy riita siitä, että onko sopimus sitova vai ei, onko sopimus olemassa vai ei, vaan yleensä syntyy riita siitä, että mikä on sovittu, mihin osapuolet ovat sitoutuneet. No nyt mäkin näin, että tuli kysymys, että mitä jos suullinen sopimus on tehty, mistä se äänitallenteena? No se on tietysti ihan eri asia. Sitten pystyy helposti todistamaan, mikä on sovittu, niin siinä ei ole periaatteessa mikään ongelma, kunhan se tallenne niin kun tallennetaan niin, että se on helposti löydettävissä, jos syntyisi riita, niin siinä mielessä se on ihan toimiva tapa sopia jostain suullisesti. Toinen ongelma voi tietysti olla se, että jos tehdään suullinen sopimus, niin kaikki mahdolliset ehdot eivät ehkä tule mieleen siinä tilanteessa, kun asiasta sovitaan. Kun taas kirjallinen sopimus käydään ehkä vähän tarkemmin läpi ja sitten tulee kaikki mahdolliset kysymykset mieleen, että tästäkin olisi hyvä sopia. Joo. Ja se on just se, mitä mä olin just sanomassa, että juuri siitä syntyy yleensä se riita, että mistä on sovittu, että mihin osapuolet ovat nyt oikeasti sitoutuneet. Ja yleensä ja toivottavasti niin vastaus löytyy helposti sopimuksesta. Eli ideaalitilanteessa kaikista mahdollisista tilanteista ja seikoista on sovittu sopimuksessa. Mutta aika usein käy niin, että jostain tietystä asiasta ei ole sovittu, ei ole ehkä tullut mieleen silloin sopimuksen laatimistilanteessa, että tästäkin olisi ehkä hyvä sopia. Ja sitten jos tietystä yksityiskohdasta ei ole sovittu,
niin sitten pitää löytää ratkaisu siihen, että miten tämä auki jäänyt asia ratkaistaan. Eli sopimus pitää täydentää, koska on selvä, että osapuolten välillä on sopimussuhde, ja sitten pitää vaan löytää ratkaisu siihen, että miten menetellään tämän asian kanssa, josta ei ole nimenomaisesti sovittu. Ja tullaan vähän myöhemmin siihen, että miten löydetään ratkaisu, mikäli jostain ei ole nimenomaisesti sovittu sopimuksessa. Eli sopimuksen sisällöstä kaikki ehdot tulisi mainita. Ei kannata miettiä, että no jos tästä tulee sitten joku kysymys, niin sovitaan myöhemmin, vaan kaikki, mikä tulee mieleen, kannattaa kirjallisesti mainita sopimuksessa. Eli ideaalisopimuksessa kaikki ehdot ovat selkeitä, yksiselitteisiä ja yksityiskohtaisia. Ja sopimus tehdään mieluummin liian laaja kuin liian suppea. No, tietysti liian laaja sopimus voi olla vaikea käydä läpi siksi, että toinen osapuoli ehkä ei ihan yhtä tarkasti lue kaikki ehdot, niin siinä mielessä sekin voi aiheuttaa ongelmia, ja erityisesti jos toinen osapuoli on vähän niin kuin vahvemmassa tilanteessa tai asemassa ja on enemmän tietämystä sopimusasioista, niin silloinkin liian laaja sopimus voi olla ongelmallista, koska se heikompi osapuoli ei ehkä ymmärtää kaikki sopimusehtojen merkitys, mutta kuitenkin pääsääntöisesti on parempi sopia myös näistä asioista, joista ei todennäköisesti synty riita, mutta varmuuden vuoksi sovitaan kirjallisesti. Tähän mä voisin kommentoida, että tämähän on aika yleinen tilanne, että me viljelijät ollaan siinä heikommassa asemassa sopimusta kirjoittaessa, niin mitä siinä on tehtävissä? Jos sinusta tuntuu, että sinä olet se on pakko tehdä sopimus, mutta sinusta tuntuu, että sinä nyt et ihan ole tavallaan tasavertaisessa asemassa, että sä haluaisit muuttaa niitä toisen sopija-osapuolen pienen brändin tekstejä, niin miten niitä muutetaan? No mä sanoisin ehkä, että silloin kannattaa kääntyä asiantuntijaan, koska etenkin jos heikommassa asemassa oleva on kuitenkin maatalousyrittäjää, niin kuin oikeudellisessa mielessä hän ei ehkä ole niin kuin heikommassa asemassa. Asia on niin kuin selkeämpi, jos kyseessä on kuluttaja ja yrittäjää, mutta jos kyseessä on kaksi yrittäjää, jossa toinen on kuitenkin todellisuudessa vähän heikommassa asemassa, niin sitten mä sanoisin, että paras ratkaisu on oikeasti kääntyä asiantuntijaan ja käydä näitä ehtoja etukäteen läpi, eikä ajatella, että no tämä on nyt varmasti nämä ehdot, mikä tämä tarjoaa mulle, että mun pitää nyt vaan hyväksyä nämä, vaikka en ehkä ymmärrä ihan kaikkia ehtoja. Mutta jos siitä sitten myöhemmin syntyy riita, niin sitten tämä maatalousyrittäjä voi olla aika heikossa asemassa, koska niin kuin oikeudellisessa mielessä hän on kuitenkin yrittäjä, jonka hyväksi ei ole mikään niin kuin suojaavia säännöksiä, niin kannattaa olla tarkkana. Ja jos jotain on epäselvää, niin kysy apua ennen kuin allekirjoitat jotain. Mutta tulemme myös vähän tähän samaan aiheeseen hieman myöhemmin. Joo, eli sopimuksen sisältö ja vahva pääsääntö on myös se, että sopimusvapaus hallitsee. Eli kaikesta voi sopia ja osapuolet päättävät itse, mitä ne sopii. Mutta tästä on muutama poikkeus. Tietyt asiakirjat vaatii tietty muoto, ja jos ne ei noudattaa muotovaatimusta, niin ne eivät ole päteviä.
Ja sitten on myös pakottava lainsäädäntö. Ja se tarkoittaa sitä, että tietystä asioista ei voida sopia muualla tavalla kuin pakottavan lainsäädännön mukaan. Ja näiden tarkoitus on nimenomaan suojata se heikompi osapuoli. Eli nämä muotomääräyksiin sidotut sopimukset ja asiakirjat ovat ensinnäkin kiinteistön kauppakirjaa ja myös kiinteistökauppan esisopimus, eli kiinteistön sitova ostotarjous, sitä se esisopimus niin kuin oikeudellisessa mielessä on, niin ne edellyttää julkisen kaupan vahvistajan myötävaikutusta, eli julkinen kaupan vahvistaja tulee allekirjoittaa nämä, ja lisäksi ne pitää noudattaa maakaaren muotovaatimukset, eli jos kaikki vaaditut ehdot ei ole mukana siinä kiinteistökauppakirjassa, niin se on pätemätön. Ja juuri siitä syystä se vaatii myös julkisen kaupan vahvistajan allekirjoitus, koska julkinen kaupan vahvistajan tehtävänä on tarkistaa, että sopimuskauppakirja noudattaa kaikki muotovaatimukset. Nykyään on myös mahdollista sähköisen palvelun kautta allekirjoittaa kiinteistökauppakirjoja ilman kaupan vahvistajaa. Mä toimin itse julkisena kaupan vahvistajana, joten en ole tutustunut näihin, mutta se tietysti lisää riskin siitä, että jotain jää huomioimatta. Mutta en ole tosiaan itse tutustunut siihen palveluun, joten saattaa olla, että se kauppakirja ei mene läpi ennen kuin kaikki muotovaatimukset on täytetty. Sitten on tietyt asiakirjat, etenkin nämä perhe- ja perintöoikeudelliset asiakirjat, jotka edellyttävät kahta esteetöntä todistajaa tai todistajan lausumaa. Esimerkiksi testamentti, edunvalvontavaltakirjaa, avioehtosopimus, lahjakirjaa, ositus- tai perinnönjakosopimus. Näihin ei mennä nyt yksityiskohtaisemmin, mutta halusin kuitenkin mainittaa, että nämä on sellaiset sopimukset, jotka pitää noudattaa tietyt muotomääräykset, jotta ne olisivat päteviä. Et muuten ne ovat pätemättömiä. Joo, eli pakottavasta lainsäädännöstä. Tämä tarkoittaa sääntöjä, joista osapuolet eivät voi sopia poiketen. Eli sopimus, joka on laadittu pakottavan lain vastaisesti, on siltä osin mitätön, ja sen tilalle, sen pätemättömän ehdon tilalle tulee lainsäännös. Eli voidaan esimerkiksi ottaa laki asuinhuoneiston vuokrauksesta. Siinä on tietyt määräykset siitä, että kuinka pitkä vuokralaisen irtisanomisaika on ja kuinka pitkä vuokranantajan irtisanomisaika on. Ja jos vuokrasopimuksessa on sovittu niin kuin vuokralaisen näkökulmasta huonompi kuin lain mukaan, niin sitten ei sovelleta sitä sopimusehtoa, vaan sitten noudatetaan siitä huolimatta lainsäännöksiä. Ei kannata tietysti allekirjoittaa sopimus, jos huomaa, että siinä on ehto, joka poikkeaa pakottavasta lainsäädännöstä. Mutta jos se on jäänyt huomaamatta, niin se sitten vaan korjaantuu, tai kunhan siihen vedotaan, että nyt olen huomannut, että tässä on säännös, joka poikkeaa pakottavasta lainsäädännöstä, niin tilalle tulee sitten lainsäännös. Eli jos on esimerkiksi sovittu, että vuokralaisella on 3 kuukauden irtisanomisaikaa, niin sitten se irtisanomisaika on lainmukainen kuukauden irtisanomisaikaa. Ja pakottavien lainsäädännön tavoitteena on tietysti heikomman osapuolen suojaa.
Ja siitä syystä ne esiintyvät näissä laeissa, missä on niin kuin selvästi yksi osapuoli, joka on vahvemmassa asemassa. Esimerkiksi kuluttajansuojalaki. Kuluttajansuojalaki tulee sovellettavaksi silloin, kun osapuolina on kuluttaja ja yrittäjä. Ja työsopimuslaki, siellä on tietysti työnantaja ja työntekijä. Laki asuinhuoneiston vuokrauksesta, siinä on vuokralainen ja vuokranantaja, mutta myös maakaari ja perintökaari sisältää tämmöiset pakottavat säännökset. Ja yleensä käy selvästi ilmi lain sanamuodosta, että joko tietyt säännökset ovat pakottavia tai sitten enemmän kuin vain se yksi säännös, mutta se käy yleensä aika selkeästi ilmi, että tietyistä pykälistä ei voi poiketa heikomman osapuolen haitaksi. Sitten vastakohtana on tahdonvaltainen lainsäädäntö, ja se tarkoittaa sitä, että nämä säännökset tulevat sovellettavaksi, mikäli osapuolet eivät ole siitä sopineet. Eli näistä voi poiketa myös heikomman osapuolen haitaksi. Mutta tahdonvaltainen lainsäädäntö esiintyy yleensä näissä tilanteissa, jossa osapuolet ovat tasavertaisia. Ja nämä tulevat siis sovellettavaksi näissä tilanteissa, mistä oli lyhyesti puhetta, että huomataan, että sopimuksessa ei ole sovittu tietystä asiasta. No sitten pitää tarkistaa, että mikä laki tulee sovellettavaksi, ja kun se on selvillä, niin etsitään laissa sitten oikea kohta, mistä tästä asiasta on sovittu. Ja esimerkiksi maan vuokrasopimuksissa voi yleensä tulla vastaan sellaisia tilanteita, joissa on käytetty erittäin yksinkertainen maan vuokrasopimusmalli. Ei ole sovittu ihan kaikista tilanteista. Ja jos sitten ilmenee tilanne, mistä ei ole sovittu, niin silloin pitää etsiä vastaus sille aukolle suoraan laista. Tämä ei ole tietysti suositeltavaa, että jätetään sopimatta tietyistä asioista, koska tiedetään, että laista löytyy vastaukset, koska voi hyvin olla, että osapuolet eivät edes tietää, mitä laki sanoo tietystä asiasta. Eli saattaa tulla yllätyksenä molemmille osapuolille, etenkin maavuokrasopimuksissa, koska yleensä kyseessä on tasavertaiset osapuolet. He ovat yleensä vaan unohtaneet tai ei ole tullut mieleen, että tästäkin olisi ehkä hyvä sopia. Niin kannattaa kuitenkin nyt käydä kaikki mahdolliset tilanteet läpi ennen kuin sopimus allekirjoitetaan. Mutta mikäli tietystä asiasta ei ole sovittu, niin vastaus löytyy yleensä laista. Ja tahdonvaltainen lainsäädäntö esiintyy maakaaren lisäksi, tai ei maakaari, vaan maan vuokrauslain lisäksi esimerkiksi kauppalaista. Ja kauppalaki sovelletaan, kun kyseessä on kauppa tasavertaisten osapuolten välillä. Eli esimerkiksi kahden yrittäjien välillä sovelletaan kauppalakia. Ja kun siinä on yleensä, tai kauppalaki sovelletaan vaan kun on tasavertaiset osapuolet, niin siinä ei ole ollut sama tarve ottaa mukaan sellaisia ehkäiseviä ja heikomman osapuolen suojaavia säännöksiä, koska oletus on se, että molemmat osapuolet ymmärtävät yhtä hyvin sopimuksen sisältö. Ja tahdonvaltainen lainsäädäntö tietysti mahdollistaa sopimusvapauden, eli antaa vähän enemmän liikkumavaraa, että osapuolet saavat vapaasti sopia
miten ne katsoo parhaaksi kaikista ehdoista. No, tässä on toinen jaottelutapa. Nyt käytiin just läpi pakottavan lainsäädännön ja tahdonvaltaisen lainsäädännön erot. Tässä on muutama muu niin kuin sopimustyyppi pari. Ne ovat vastakohtia, eli ensinnäkin kuluttajasopimukset ja liikesopimukset, yksilölliset sopimukset ja vakioehdot ja sitten kertasopimukset ja kestosopimukset. Ensinnäkin kuluttajasopimukset ja liikesopimukset. Kuluttajasopimuksia ovat sellaisia, jossa yhtenä osapuolena on yrittäjä tai elinkeinoharjoittaja ja toisena osapuolena on kuluttaja. Ja näihin sovelletaan pääsääntöisesti kuluttajan suojasäännöksiä ja ne on yleensä pakottavia. Eli sisältää sellaisia ehtoja, joka suojaa heikomman osapuolen. Esimerkiksi tai niin kuin ensimmäisenä tulee mieleen kuluttajan suojalaki. Ja pakottavien säännösten tarkoitus on tietysti suojata kuluttajaa, joka on yleensä tai pääsääntöisesti heikommassa asemassa kuin elinkeinoharjoittajaa tai yrittäjää, joka tekee usein sopimuksia ja kuluttaja taas tekee varmasti aika harvoin vastaavia sopimuksia. Niin jos näitä pakottavia säännöksiä ei olisi olemassa, niin yrittäjä voisi todennäköisesti hyödyntää sitä, että hänellä on paljon enemmän asiantuntemusta ja kokemusta ja pystyisi laatimaan sellaiset sopimusehdot, jotka ehkä näyttää kuluttajalle hyvältä, mutta jos erimielisyys syntyisi, niin yrittäjän näkökulmasta paremmat sopimusehdot. Joten siitä syystä on ollut syytä tehdä sellaisia suojaavia säännöksiä. No sitten vastakohtana on liikesopimukset, eli elinkeinoharjoittajien välisiä sopimuksia. Siinä on yleensä just tahdonvaltainen lainsäädäntö. Eli lainsäädäntö ei sisältää sellaisia säännöksiä, joiden tarkoitus on suojata yhtä osapuolta, vaan niiden tarkoitus on enemmän niin kuin täydentää mahdolliset aukot, mutta tasapuolisesti. Eli yleensä sopimusehdot laaditaan näissä liikesopimuksissa hyvin vapaasti, eli ihan miten sopimusosapuolet päättävät itse. Ja liikesopimuksien osapuolilta voidaan myös edellyttää vähän syvällisempää sopimusoikeuden tuntemista kuin kuluttajalta. Ja tämä on just se ongelma, kun maatalousyrittäjä solmii sopimussuhteen toisen yrittäjän kanssa, että vaikka oikeudellisessa mielessä ja niin kuin periaatteessa osapuolet pitäisi olla niin kuin tasapuolisia, niin todellisuudessa ne eivät ehkä ole sitä. Ja jos asia menisi käräjäoikeuteen asti, niin lähtökohtana on kuitenkin se, jos ei muuta pysty todistamaan, että osapuolet pitää ymmärtää vähän enemmän sopimusoikeudesta. Joten tämä on just se vaara, että jos toinen osapuoli on selvästi vahvemmassa asemassa, niin kannattaa ilman muuta kääntyä asiantuntijaan ennen kuin jotain allekirjoitetaan, koska tosiaan niin kuin oikeudellisessa mielessä osapuolet ovat aika tasapuolisia. Tietysti yksittäistapauksessa voidaan osoittaa, että toinen osapuoli on oikeasti niin kuin, heikommassa asemassa, mutta se vaatii huomattavasti enemmän näyttöä kuin kuluttaja-yrittäjä sopimuksessa.
koska siinä on jo lähtökohtana, että kuluttaja on heikommassa asemassa ja kaikki ehdot tulkitaan sitten kuluttajan eduksi, mikäli jostain on erimielisyys ja sopimusehto on tulkinnanvarainen. Eli jos joku sopimusehto on tulkinnanvarainen, niin se tulkitaan aina pääsääntöisesti kuluttajan eduksi, mutta näin ei voi tehdä liikesopimuksissa samalla tavalla tai samassa laajuudessa. Yksittäistapauksessa pystyy kyllä vetoamaan siihen, että tämä toinen yrittäjä on niin kuin todellisuudessa ollut heikommassa asemassa, koska hänen liiketoimintansa on pienimuotoinen, kun taas tämä toinen osapuoli on suuri yritys, niin tietysti voidaan siihen vedota, mutta kynnys on huomattavasti korkeampi, eli on paljon vaikeampi vedota siihen näissä liikesopimussuhteissa. No sitten yksilölliset sopimukset ja vakioehdot. Eli yksilöllinen sopimus on sellainen sopimus, jossa osapuolet ovat keskenään alusta asti keskustelleet siitä, että mistä me haluamme sopia, ja ne laatii sopimusehdot yhdessä. Eli ehdot eivät ole niin kuin kummankaan sopijan osapuolten yksin laatimia, eli osapuolet ovat oikeasti istuneet yhteisen pöydän äärellä ja keskustelleet siitä, että mistä me haluamme sopia, ja ne laatii sopimusehdot yhdessä. Ja yleensä yksilölliset ehdot ovat huomattavasti tasapuolisempia kuin vakioehdot taas ole. Vakioehdot ovat sen sijaan sellaisia, jotka yksi osapuolista tarjoaa, ja yleensä sellaisia, joka käytetään laajasti moniin eri sopimustyyppeihin, niin siinä pitää olla huomattavasti tarkempi, koska ne on niin kuin pääsääntöisesti ja lähtökohtaisesti laadittu sen osapuolen eduksi. Eli se, joka hyväksyy vakioehdot, pitää oikeasti tutustua niihin tarkasti, koska voidaan aina pitää lähtökohtana, että vakioehdot on laadittu juuri sen osapuolen eduksi. Ja äsken kun esitin kysymyksen, niin se liittyy nimenomaan näihin vakioehtoihin. Eli onko niihin pieniin bräntteihin mitään tehtävissä, jos sinä haluat niin kuin sopia toisin, niin mitä sä suosittelet tehtäväksi? Voiko siellä niin kuin yliviivata ja kirjoittaa lisätietokohtaa, jos siellä on, että sovitaan tällä lailla kuitenkin? Joo, kyllä ilman muuta voi. Toinen asia on, että kuinka halukkaita ne ovat niin kuin sopimaan toisin kuin mikä vakioehdoissa on sovittu. Mutta ilman muuta, siis jos on neuvotteluhalua, niin ei ole mitenkään pakko soveltaa kaikki vakioehdot, mutta sitten pitää tietysti yliviivata tai selkeästi sopia, että vakioehdot sovelletaan paitsi nämä ja nämä, niin että ei jää sitten epäselväksi, että mikä osa vakioehdoista on sovellettu tähän sopimukseen ja mitkä on jätetty tämän sopimuksen ulkopuolella. Mutta mikään ei estää sen, että neuvotellaan, niin kun, että tietty osa vakioehdoista ei sovelleta. Mutta tässäkin on se ongelma, että yleensä se, joka on laatinut näitä vakioehtoja, on vahvemmassa asemassa, ei tarvitse ehkä sitä sopimusta samalla tavalla kuin se heikompi osapuoli, joka oikeasti on ehkä voimakkaampi halu solmia se sopimussuhde. Niin tämä on kyllä vaikea tilanne, mutta ilman muuta kannattaa yrittää sopia siitä, että kaikki vakioehdot ei sovelleta. Ja vakioehtojen kanssa pitää olla erittäin tarkkana, koska se on just se, että ne on
yhden osapuolen yksin laatimia ja ne pääsääntöisesti sitten myös palvelee vaan tätä yhtä osapuolta. Eli siinä on sellaisia vastuunrajoituslausukkeita, etenkin vakuutussopimuksissa on sellaisia, jossa vastuu on rajattu pois aika laajasti, niin kannattaa olla tarkkana näiden kanssa. Mutta tietysti se osapuoli, joka näitä käyttää, niin se säästää kustannuksia. Se on erittäin helppoa viitata niihin kaikissa eri sopimuksissa. Joten kyllä niissä voi olla hyötyäkin, mutta se, joka näitä hyväksyy, pitää olla tarkkana. No sitten on myös kertasopimukset ja kestosopimukset. Kertasopimus on ehkä sellainen, joka ei tule heti mieleen, että tämäkin on sopimussuhde, koska sopimusvelvollisuudet täytetään niin nopeasti ja sitten sopimus päättyy. Eli kertasopimus on sellainen sopimus, jonka oikeusvaikutukset loppuvat, kun suoritus on asianmukaisesti tehty. Eli siinä ei tarvitse yleensä sopia siitä, että kuinka kauan sopimus on voimassa, vaan käy selvästi ilmi, että kun suoritus on tehty, niin sopimussuhde päättyy. Ja esimerkiksi autokaupassa niin sopimus on täytetty, kun virheetön auto on asianmukaisesti luovutettu ostajalle. Ja asianosaiset voivat tietysti tehdä keskenään useita kertasopimuksia, mutta se, että tehdään useita kertasopimuksia, ei tarkoita sitä, että siitä tulee automaattisesti kestosopimus, vaan jokainen sopimus on erillinen kertasopimus siinä tapauksessa. Ja etenkin kun ostaa jotain, niin se on yleensä kertasopimus, että kun tuote on luovutettu ostajalle, niin silloin sopimus on täytetty, kunhan ostettu tavara on se, mistä on oikeasti sovittu. Eli siinä ei ole mikään virhe. No, kestosopimus on sitten taas sellainen sopimus, joka on pitkäkestoinen ja voi olla voimassa joko toistaiseksi, näin yleensä on, tai sitten tietyn ajan. Esimerkiksi maanvuokrasopimukset ovat kestosopimuksia. No, kestosopimusten yleisin ongelma on se, että syntyy riita, kun yksi osapuolista haluaa päästä sopimuksesta irti. Tämä on asia, mistä jätetään yleensä sopimatta, että millä ehdoilla sopimus on irtisanottavissa, millä ehdoilla sopimus saa purkata, niin voi helposti syntyä riita siitä, että onko nyt perusteet irtisanoa sopimus, onko jopa perusteet purkata sopimus. No, voisin lyhyesti kertoa, että sopimuksen irtisanominen tarkoittaa sitä, että sopimus irtisanotaan ja siinä on irtisanomisaika. Eli sopimus ei pääty heti, vaan silloin kun irtisanomisaika on kulunut umpeen. Sopimuksen purku on taas se, että sopimus päättyy välittömästi, joten purkuedellytykset ovat huomattavasti se vaatii, että on tapahtunut joku vakava sopimusrikkomus, kun taas irtisanominen ei aina edes vaati mitään sopimusrikkomusta, vaan sopimus ja etenkin toistaiseksi voimassa oleva sopimus, niin se pitää pystyä irtisanomaan. Jos sopimus on voimassa tietyn ajan, niin ne ei ole edes aina irtisanottavissa. Niin tämä on myös sellainen asia, joka kannattaa pitää mielessä, riippuen tietysti siitä, että onko sellainen alue, missä on pakottavat säännökset,
tai ei. Että mikäli osapuolten tarkoitus on, että sopimus on voimassa tietyn ajan, mutta osapuolet haluavat mahdollistaa sen, että sopimus voi irtisanoa kesken sopimuskauden, niin siitä kannattaa tarkasti katsoa, että pääsääntöisesti sopimus, joka on voimassa tietyn ajan, eli ei toistaiseksi, niin sellainen sopimus ei pysty yleensä irtisanomaan, vaan sen pystyy vaan purkata, jos joku vakava sopimusrikkomus on tapahtunut. Niin jos sellainen tarkoitus on molemmilta osapuolilta, että sopimus pystyy jossain tapauksissa irtisanomaan, niin siitä kannattaa erikseen sopia ja tarkistaa, että mitä sovellettava laki sanoo tästä. Ja sovellettavista lakeista. Mulla on yksi kysymys. Joo. Mä vielä pätkäsen. Jos on olemassa pitkäaikaiset vakioehdot, jotka periaatteessa on ok, niin voiko esimerkiksi tarjousta tehdessä lisätä ehtoja, miten KO-ehto varmistetaan, esimerkiksi lämpötilan mittaus kuljetuksen aikana? Eli jos on olemassa niin kuin pitkäaikainen sopimussuhde ja mihin sovelletaan tietyt vakioehdot, ja jos annetaan tarjous jostain lisäpalvelusta tai no, tietysti aina jos tehdään uusi sopimus, niin sitten on aina mahdollista pyytää juuri joku poikkeava lisäehto. En ole varma, minkälaisesta tilanteesta voisi olla kyse, mutta siis jos vakioehdot jo soveltuvat tähän sopimukseen, niin se on olemassa oleva sopimus. Niin jos annetaan uusi tarjous, niin siitä tulee pääsääntöisesti sitten uusi sopimus. Tässä varmaan tarkoitetaan, että lisätä tarjous, että sinne on vakioehdot olemassa. No, tässä on just kysymys käsittääkseni, jos nyt oikein tulkitsen tätä, mitä minäkin kysyin, että siellä on vakiosopimus olemassa, sopimusehdot, ja sinne sitten haluaa kuitenkin lisätä niitä ehtoja. Ei välttämättä poistaa, ne on ihan ok, mutta lisää sinne, niin onko se silloin lisää tietoriville, vaan että haluaa lisätä tämmöisen ehdon? Ja sitten eri asia, hyväksyykö ne? Joo, kyllä. Siinä voi lisätä sitten tai ehdottaa uusia ehtoja täydennyksenä. Toinen asia on tietysti sitten, että hyväksyykö toinen osapuoli niitä, mutta kyllä se on täysin mahdollista. Tarkoittiko kysyjä tätä, jos kommentoit vaikka sinne chattikenttään? Yes, no hyvä. Joo, ja vakioehdot eivät tarkoita sitä, että ne on kaikki ehdot, mikä sovelletaan, vaan aina on mahdollista lisätä täydentäviä ehtoja tai poissulkevia ehtoja. Mutta ymmärrän, että se vahvempi sopimusosapuoli ei ehkä halua edes kertoa, että se on mahdollista, vaan ne antaa yleensä niiden vakioehdot ja kerro, että allekirjoita tai sitten et allekirjoita, mutta nämä on ne ehdot, mikä me tarjoamme, mutta aina voi sopia täydentävistä ehdoista. Joo, eli ymmärsinkö minä nyt oikein, jos mennään ihan käytännön tasolle, eli sä alussa puhuit siitä, että kuka hyväksyy tarjouksen, että jos siihen laittaa tämän sopimustarjouksen, sinne lisää sen, muuttaa sen tavallaan sen lisätietoriviin vaikka, tai muuttaa jotakin sopimusehtoa, ja jos sieltä vastakumppanilta ei kuulu mitään, niin silloin hän käytännössä hyväksyy sen. Tulkitsinko minä oikein sen sinun aikaisemman? No joo, mutta periaatteessa jos lisää jotain siihen tarjottuun sopimuksen, niin siitä tulee sitten just vastatarjous. Eli kyllä pitää tulla myös kuittaus, että jos toinen ei tule. osapuoli. No sitten ei ole syntynyt mikään sopimus. Eli tämä toinen
ei voi myöskään vedota siihen, että sopimus on hyväksytty ilman näitä lisäehtoja, vaan ei ole syntynyt mikään sopimus, koska silloin on annettu ensimmäinen tarjous, missä on nämä vakioehdot. Toinen osapuoli on sitten lisännyt omia ehtoja ja palauttanut sopimus. Se on sitten ihan niin kuin uusi tarjous, eli vastatarjous. Eli jos tämä ensimmäinen osapuoli ei vastaa mitään tähän, niin pääsääntöisesti ei ole syntynyt mikään sopimus, koska niin kuin tarjous ja vastaus eivät ole kaikilta osin kohdanneet. Eli siihen tarjoukseen on lisätty uusia ehtoja. Eli sitten tarvitaan vielä ensimmäisen osapuolen hyväksyntä, jotta sopimus syntyisi. Joo, eli siis sä puhuit tuolla aikaisemmin, mä kirjoitin mennä ylös, että vastatarjous on voimassa, jos siihen ei vastata. Eli se ei pidä paikkaansa. Joo, eli vastatarjous on voimassa siis siinä mielessä, että toinen osapuoli voi milloin tahansa päättää hyväksyä vastatarjouksen. Eli jos siihen ei laita päivämäärää. Kyllä. Eli se ei tarkoita sitä, että vastatarjous automaattisesti hyväksytään, vaan sitä, että periaatteessa annetaan niin kuin, kuinka paljon aikaa tahansa sille vastapuolelle päättää, että hyväksytäänkö tämä tarjous vai ei. Ja se voi aiheuttaa ongelmia esimerkiksi siinä tilanteessa, että vaikkapa 3 vuoden päästä yhtäkkiä tulee vastaus, että nyt haluamme hyväksyä tämä, eikä tämä toinen osapuoli ehkä ole enää valmis myymään palvelua tai tuotetta siihen hintaan. Niin selkeyttikö tämä? Selkeytti. Hyvä. Nämä on mulle niin kuin, ymmärrän niitä itse niin hyvin, että voi olla vaikea selittää riittävän yksinkertaisesti, mutta hyvä kun te kysytte, niin mä saan selventää mahdolliset vaikeudet. Täällä on yksi kysymys. Miten, Elinor, näet sähkölinjasopimukset, jotka ovat käytännössä voimassa niin kauan kuin linjan pitämiselle on tarvetta? Eli vain toinen osapuoli voi irtisanoa toistaiseksi voimassa olevan sopimuksen? No kyllä, näkisin sen aika ongelmallisena ehtona. Eli jos vaan toinen osapuoli saa irtisanoa sopimuksen, nyt ei tule heti mieleen, että mikä laki edes sovelletaan siihen, mutta jos oletetaan nyt, että tämä on ihan niin kuin pätevä ja hyväksyttävä ehto, niin kyllä se on tietysti erittäin ongelmallinen ehto, jos vaan toinen osapuoli saa irtisanoa. Näitä näkyy, nyt tuli mieleen, että näitä maanvuokrasopimuksia, joka liittyy tuulivoimapuistoihin, niin näissä on yleensä sellaisia sopimusehtoja, että vaan tämä tuulivoimayritys saa päättää, että haluaako ne pidentää sopimusaikaa vai ei. Ja sellaisia, että ne saa sitten yksipuolisesti pidentää sopimusaikaa vaan ilmoittamalla siis maanomistajalle. Ja se on tietysti erittäin ongelmallinen, mutta niin kuin pätevä sopimusehto. Niin näitä mä en koskaan suosittelisi. Ja just siitä syystä on tärkeää tarkistaa, että onko olemassa mitään esteitä lainsäädännössä, että saako tästä edes sopia. Ja jos on täysin hyväksyttävää sopia tällä tavalla, niin sitten pitää miettiä, että haluanko tällaiseen sopimussuhteeseen sitoutua. Mutta joo. Kyllä sellaiset yksipuoliset sopimusehdot ovat todella niin kuin ongelmallisia, että yhdelle osapuolelle annetaan huomattavasti enemmän oikeuksia, kuten just se, että vaan yksi osapuoli saa irtisanoa, vaan yksi osapuoli saa
päättää, että jatketaanko sopimuskauden päättyessä. Niin näiden kanssa pitää olla tarkkana. Joo, mulla on tässä vielä listaus eri sovellettavista lakeista, koska se voi olla hyvä tietää tai hyvä pitää mielessä, että aina ei sovita selvästi sopimuksessa, että tähän sopimukseen sovelletaan tämä laki. Esimerkiksi jos vuokraa maata, niin maan vuokralaki tulee automaattisesti sovellettavaksi. Ja riippuen siitä, että onko siinä maapalstassa rakennuksia, onko siinä asuntorakennuksia, onko siinä peltomaata, niin sovelletaan eri säännöksiä maan vuokralaista. Eli koko maan vuokralaki ei sovellu kaikkiin maan vuokraustyyppeihin, vaan maan vuokrauslaki sisältää eri luvut, jotka sääntelevät eri tilanteista, riippuen siitä, mitä oikeasti vuokrataan. Mutta joo, yleensä sopimuksissa on, tai toivottavasti sopimuksissa on maininta siitä, että mikä laki tulee sovellettavaksi, mutta mikäli ei ole, niin se riippuu sopimuksen sisällöstä. Että aina löytyy kyllä sovellettava laki, mutta yksinkertaisin ja kaikille osapuolille niin kuin selvin on tietysti se, että sopimuksesta käy myös ilmi, mikä laki tulee sovellettavaksi, koska silloin on helpompi myös tarkistaa etukäteen, että mikä tapahtuu, jos tämä tulee eteen ja ei ole sovittu nimenomaan tästä sopimuksessa. Sopimusongelmiin ja sopimuksen muuttamisen mahdollisuuksia. No, olen tässä nyt ensin luetellut erilaiset tyypilliset sopimusongelmat. No, tyypillisin on tietysti tulkintaongelmat. Saattaa olla, että sopimuksessa on sovittu tietystä asiasta, mutta sitten siitä voi kuitenkin syntyä riitaa, koska ehto on kirjattu sellaisella tavalla, että sen voi tulkita eri tavoin. Sitten ratkaisun löytäminen riippuu siinä tapauksessa ensinnäkin siitä, että onko kyseessä tasapuoliset osapuolet vai onko kuluttaja ja yrittäjä. Eli jos jostain ilmenee tulkintaongelma ja kyseessä on esimerkiksi liikesopimus, jossa on oikeudellisessa mielessä tasapuoliset osapuolet, niin sitten ei voida vedota siihen, että tulkinnanvarainen ehto tulee tulkita tietyn osapuolen hyväksi tai eduksi, vaan ratkaisu pitää löytää toisella tavalla. Ja jos ilmenee tulkintaongelma, niin ensinnäkin pystyy hyödyntämään esimerkiksi sähköpostikirjeenvaihtoa, jos asiasta on esimerkiksi etukäteen keskusteltu, niin siitä voi ehkä löytää ainakin vähän viitteitä siihen, että mitä osapuolet ovat tarkoittaneet, jos asia ei ole yksiselitteisesti niin kuin luettavista suoraan sopimuksen sanamuodosta. Sitten voidaan katsoa, että mikä on niin kuin alan niin kuin tavanomainen käytäntö. Se voi antaa vähän viitteitä siitä, että mitä tämä tulkinnanvarainen ehto voisi tarkoittaa ja mikä on ollut sen tarkoitus. Koska niin kuin ratkaisevaa näissä tilanteissa on aina niin kuin osapuolten tarkoitus, kun sopimus allekirjoitettiin. Ja osapuolten tarkoitus pystyy niin kuin todentamaan eri tavoin. Mutta juuri se, että pystyy esimerkiksi löytämään sähköpostikirjeenvaihto, niin se voi olla tärkeä niin kuin
tapa todistaa, mikä on oikeasti ollut tarkoituksena. No sitten, jos on sellainen sopimussuhde, jossa on selkeästi yksi oikeudellisessa mielessäkin heikompi osapuoli, niin sitten lähtökohtana on se, että tulkinnanvarainen ehto tulkitaan heikomman osapuolen hyväksi tai eduksi. Eli on sellaisia peruslähtökohtia, että jos on selkeästi yksi osapuoli, joka on heikompi, niin sitten kaikissa erimielisyystilanteissa tai tulkinnanvaraisissa tilaisuuksissa, niin kaikki tulkitaan sitten sen heikomman osapuolen eduksi. No sitten on myös vakioehtojen liittäminen ja sitovuus, että mitkä kaikki vakioehdot on oikeasti tullut tämän sopimuksen liitteenä tai osana. Että aika usein voi olla, että yrityksellä on paljon eri vakioehtoja. Voi syntyä erimielisyyttä siitä, että onko nyt oikeasti nämä kaikki vakioehdot tullut tämän sopimuksen osana. Eli millä tavoin niihin on viitattu sopimuksessa. Niin siitäkin voi syntyä riitaa. Myös niiden sitovuus, että onko vakioehdot esimerkiksi kohtuuttomia jostain syystä. Joo. Ja sitten irtisanomisoikeus ja sen käyttäminen. Siitä puhuttiin jo vähän, että siitä voi tulla tai ilmetä ongelmia, etenkin siitä, että onko irtisanomisoikeus ylipäätään. Aika usein uskon, että me lähdetään siitä, että kyllä sopimus on aina irtisanottavissa, jos tulee tarvetta. Mutta valitettavasti tämä ei ole aina tilanne, että aika usein sopimus ei ole irtisanottavissa, jos se on määräaikaisesti voimassa. Niin se kannattaa tarkistaa ennen kuin sopimus allekirjoitetaan, että millä ehdoilla tämä sopimus on irtisanottavissa. Toinen ongelma voi liittyä siihen, että jos on sovittu sopimuksessa, että sopimus on irtisanottavissa tietyn edellytyksin, niin sitten voi tietysti myös syntyä erimielisyyttä siitä, että onko nyt sellaiset perusteet, että sopimus saa irtisanoa. Niin irtisanomisoikeuteen liittyy yllättävän paljon ongelmia, niin niiden ehtojen kanssa kannattaa olla tarkkana. Ja jos laatii sopimuksen, mihin sisällytetään irtisanomisehtoja, niin miettikää oikeasti, että mitä jos tämä tilanne tulee eteen, että onko nyt riittävän selkeästi sovittu näistä ehdoista, milloin irtisanomisoikeus saa käyttää. Niin siitä syntyy valitettavan usein ongelmia. Sitten sopimuksen muuttamisen oikeus ja mahdollisuudet. Vahva pääsääntö on kuitenkin se, että sopimus on sitova. Pacta sunt servanda on sopimusoikeuden perusperiaate. Eli lähtökohtaisesti sopimus ei voi muuttaa, mutta siihen lähdetään vähän yksityiskohtaisempi ihan kohta. Sitten reklamointivirheet, että syntyy riitaa siitä, että onko tästä virheestä oikeasti reklamoitu. Etenkin vakioehdoissa voi olla sellaiset ehdot, että asiakas tai toinen osapuoli pitää tietyn ajan kuluessa reklamoida, ja jos ei ole reklamoitu tietyn ajan kuluessa, niin reklamointioikeus ei ole enää. Eli jos jää passiiviseksi liian pitkään, ja voi olla hyvin lyhyet ajat, jos on vakioehdoissa joku aikaraja,
niin sitten ei ole enää oikeus vedota siihen virheeseen. No sitten passiivisuus. No passiivisuus voi johtaa moniin eri ongelmiin. Ensinnäkin, jos yhtäkkiä yksi sopimusosapuolista muuttaa niin kuin käytäntöä. Esimerkiksi jos on sovittu, että joku tuote toimitetaan aina kuukauden 5. päivä. Näin on niin kuin kirjallisesti sovittu sopimuksessa, mutta yhtäkkiä tämä toimitus alkaa tulla myöhemmin ja myöhemmin. Niin jos tämä toinen osapuoli ei puutu siihen, eikä sano mitään siitä, että no toimitus tulee nyt 10. päivä, vaikka sopimuksessa on sovittu, että se tulee tapahtua aina viimeistään kuukauden 5. päivä, niin jos sen hyväksyy liian kauan, niin sen voi tulkita niin kuin hiljaiseksi hyväksynnäksi. Eli tämä uusi käytäntö on jatkunut niin kauan, eikä toinen osapuoli ole ollenkaan reagoinut siihen, niin siitä voi sitten tulla uusi niin kuin ehto. Vaikka on sovittu eri tavoin kirjallisessa sopimuksessa, niin jos käytäntö muuttuu eikä toinen osapuoli siihen reagoi, niin se voidaan katsoa niin kuin sopimuksen muuttamiseksi hiljaisella hyväksynnällä. No sitten passiivisuus reklamointiin liittyen, että jos jättää niin kuin sanomatta mitään eikä ymmärtää, että virheestä tai puutteesta pitää oikeasti reklamoida, niin sekin voi johtaa siihen, että ei voi enää vedota tähän, koska ei ole reklamoitu niin kuin kohtuullisen ajan kuluessa. Joo, tässä tuli kysymys, että pitäisikö reklamoida heti, kun epäilee virhettä varmuuden vuoksi. Kyllä mun mielestä heti, kun edes epäilee, että jotain voisi olla virheellistä, niin kannattaa heti reklamoida. Mä en sanoisi, että siihen liittyy mitään riskiä, että siitä voisi tulla jotain seuraamuksia, jos reklamointi osoittautuu aiheettomaksi. Niin on kyllä paljon parempi reklamoida heti. Sitten osapuolet voivat katsoa sen asian yhdessä, tulevat ehkä siihen päätökseen tai lopputulokseen, että ei ollutkaan mitään virhettä, mutta on kuitenkin parempi reklamoida sitten ehkä aiheettomasti kuin että jättää sen tekemättä ja odottaa, että katsotaan nyt, miten tämä etenee. On kuitenkin parempi ja aina kirjallisesti kannattaa reklamoida, koska muuten ei ole mitään todistetta siitä, että milloin tähän virheeseen tai puutteeseen on niin kuin reagoitu. Joo, ja sitten oikeudenkäynnin hankaluus, kun kestosopimus. Joo, tässä vielä, että mikä on kohtuullinen aika. Tämä on just hankala kysymys, koska se riippuu niin paljon olosuhteista, että minkälaisesta sopimuksesta on kyse, että se pitää aina tapauskohtaisesti katsoa. Eli ei ole mikään niin kuin hyvä selkeä vastaus siihen, että mikä on kohtuullinen aika reagoida tai reklamoida, vaan se riippuu niin paljon olosuhteista, että tietyissä tapauksissa reklamointi pitää ehkä tehdä muutaman päivän kuluessa, kun taas toisessa tapauksessa reklamointi muutaman kuukauden kuluessa tai sisällä voi olla kohtuullinen. Niin siihen en pysty valitettavasti antamaan mitään selkeää vastausta, koska se riippuu olosuhteista. Mutta niin kuin, pääsääntöisesti ajattele, että heti kun huomaatte jotain,
niin reklamoi sitten. Ei sen tarvitse edes niin kuin otsikoida reklamoinniksi, vaan se voi olla niin kuin sähköpostiviesti, jossa kysytte, että olen nyt huomannut tätä virhettä. Voisiko tämän katsoa yhdessä, että mikä tässä on. Ei sen tarvitse itse niin kuin otsikoida reklamoinniksi, mutta kunhan se on niin kuin kirjallinen ilmoitus virheestä, niin sitten se tulkitaan kyllä yleensä reklamoinniksi. Joo. Ja tietysti jos olosuhteet muuttuu, niin se voi aiheuttaa ongelmia sopimussuhteissa, koska ei ole ehkä otettu mitenkään niin kuin kantaa siihen sopimuksen allekirjoitusvaiheessa, että mikä tapahtuu, jos olosuhteet muuttuvat. Että miten sitten sopimuksesta pääsee irti. Ja vielä sen, että miten tämä sopimus voi siirtää toiselle. Se ei ole aina sallittua, niin siihenkin kannattaa varautua, että jos tehdään sopimus, joka te haluatte, tai voi tulla kyseeseen, että sopimus siirretään kolmannelle osapuolelle, niin se kannattaa myös ottaa huomioon jo allekirjoitusvaiheessa, koska se ei ole mikään itsestäänselvyys, että sopimus on vapaasti siirrettävissä kenelle tahansa. Mutta toisaalta kannattaa myös pitää mielessä, että haluatteko estää sen, että toinen osapuoli voi siirtää sopimuksen vapaasti kolmannelle osapuolelle. Eli kannattaa miettiä molemmilta niin kuin näkökulmista, että joskus on sallittua lain mukaan siirtää sopimus vapaasti ilman toisen osapuolen hyväksyntää. Joskus se taas vaatii toisen osapuolen hyväksyntää. Joo. No, sopimuksen muuttamisesta. Vahva pääsääntö on se, että sopimus sitoo sellaisenaan, eikä muutokset ole mahdollisia kesken sopimuskautta. No sitten ehkä niin kuin yksinkertaisin tapa muuttaa sopimusta on käytännön kautta. Se, mitä mä just mainitsin, että jos yhtäkkiä toinen, tai jos niin kuin, ei yhtäkkiä, mutta jos toinen osapuoli muuttaa yksipuolisesti käytäntöä, eli just se, että toimitus alkaa tapahtumaan myöhemmin kuin mikä on sopimuksessa sovittu, niin jos se käytäntö jatkuu pidemmän ajan, eli just siksi ei vaan yhtäkkiä, vaan jos se jatkuu pidemmän ajan, eikä kukaan siihen reagoi, vaan toinen osapuoli on vaan hyväksyy sitä hiljaisesti, niin sitten sopimus on muuttunut. Ilman, että sopimukseen on tehty mitään kirjauksia, eli kirjallinen sopimus on edelleen, kirjallisen sopimuksen sisältö ei ole muuttunut, mutta siitä huolimatta se muuttunut käytäntö saattaa johtaa siihen, että sopimus katsotaan muuttuneeksi. No ja jos tästä tulee sitten riitaa, niin tämä voi olla erittäin hankala todistaa, koska tietysti se kirjallinen sopimus on huomattavasti vahvempi näyttötodiste kuin se, että toinen osapuoli vetoaa siihen, mutta onhan mä nyt tehnyt tällä tavalla pitkään, eikä kukaan ole reagoinut. No se riippuu tietysti myös tilanteista, että kuinka helposti toinen osapuoli pystyy todistamaan, että hän on nyt noudattanut tätä toista käytäntöä pidemmän ajan. Joskus se voi ehkä olla helppo todistaa, mutta joskus ehkä ei ole helppo todistaa. Niin. Kaikki sopimusmuutokset kannattaa kuitenkin neuvotella yhdessä ja laatia lisäys sopimukseen, joka tulee sopimuksen liitteenä, tai sitten tehdä uusi sopimus.
jos tehdään vaan lisäys siihen sopimukseen, niin kannattaa kuitenkin pitää sen hyvässä tallessa, jotta ei vaan alkuperäinen sopimus tulee esille. Joo. Anne-Marilla on käsi Joo, ylös. mulla oli käsi ylhäällä. En malta olla kyllä tähän nyt kysymättä. Tuolla ei erikseen puhuta laskuista tai tämmöisestä, mutta se, minkä mä haluaisin, että otat esille sen, että missä vaiheessa lasku, onko se sopimus ja mitä siinä pitää olla, mutta tuli tästä sopimuksen muuttamisesta mieleen, että jos lasku on sopimus suoraan, niin siellä jos jätetään maksamatta, niin se muuttuu sitten niin kuin, että eihän se niin kuin muutu tavallaan käytännöksi, että sinä hyväksyt, että sitä saa nyt maksaa milloin maksaa, vaan tai olla maksamatta. Joo, ei se voi kyllä olla aika vaikea. No, lasku itsessään ei ole tietysti itse sopimus, vaan jossain muualla on kuitenkin pitänyt sopia, että jotta on joku peruste sille laskulle. Mutta joo, nyt kun alkaa miettimään asiaa, niin tietysti no laskujen osalta on vielä se, että jos jää odottamaan liian kauan ennen kuin, tai jos se, joka on laskun lähettänyt, jää vaan odottamaan, eikä muistuta laskusta, niin se voi vanhentua, jos jää passiiviseksi liian pitkään. Mutta joo, siis lasku itsessään ei ole sopimus, vaan ennen kuin lasku on tullut, on pitänyt sopia näistä palveluista tai tuotteista tai miksi lähetät laskun. No jos otetaan tämmöinen ihan hyvin tyypillinen tilanne, että on vaikka viljatila ja hän tekee kauppaa toisen viljelijän kanssa. Hän sopii, että nyt minä soittaa tai laittaa viestiä, että nyt minä haluan viljaa, onko sinulla, ja siitä sovitaan hinnasta tai ei, mutta joka tapauksessa lasku lähtee siitä, niin mikä sen laskun juridinen niin kuin tämä perusta on, ja sitten toisena voit vastata myöhemminkin siihen, että mitä siinä laskussa tulee sit olla, että se on niinku oikeanlainen, koska tähän tulee moni aloitteleva yrittäjä niinku kohtaamaan sen tilanteen, että se miettii, että mitä siinä pitää olla. Joo, no. Tai sitten jatkan tätä, että jos ei maksa se yrittäjä sitten sitä, niin millä tavalla tulee toimia juridisesti, että hän tulee saamaan ne saamisensa sitten. No näissä tilanteissa itse lasku ei ole yleensä se ongelma, vaan juuri se, että joku soittaa, pyytää jotain, toinen tekee se, mikä on pyydetty ja lähettää laskun ja sitten tilaaja jättää laskun maksamatta tai ilmoittaa, että no tämähän oli nyt liian korkea hinta, että en mä näin paljon maksa. Niin kuin perusongelma tässä on se, että on sovittu jostain puhelimessa. Eli ratkaisu on se, että tehdään aina kaikki niin kuin sopimukset kirjallisesti. Jos ei nyt niin kuin kirjallinen asiakirja, niin ainakin tekstiviestitse, että ilmoita, jos on vaikka sovittu puhelimitse, että mitä tehdään ja mihin hintaan, niin laita vielä tekstiviesti perään, että ok, teen tätä tähän hintaan, kuitatko, että tämä on ok. Niin se pieni tekstiviesti voi auttaa tosi paljon, koska jos tulee just tällainen tilanne, että on tehnyt työn, lähettää laskun ja toinen jättää maksamatta, niin jos ei vapaaehtoisesti tämä toinen osapuoli sit maksaa, niin sen voi sitten viedä käräjäoikeuteen, nostaa kanteen niin, että ja vaatia maksua. No tietysti tämä toinen osapuoli voi sitten väittää, että no tällaista sopimusta ei ole olemassa, että en minä ole tällaista palvelua tilannut, en minä ole tällaista ostanut.
Ja miten sitten se, joka on laskun lähettänyt, on kyllä aika heikossa asemassa, koska ei pysty todistamaan, että niin kuin laskun saaja on oikeasti tilannut jotain, pyytänyt jotain, josta on sitten laskutettu. Niin itse lasku ei ole se ongelma, mutta tietysti laskussa kannattaa olla tarkkana ja laittaa niin kuin päivämäärät, mikä on tehty tai mikä on myyty, niin kuin mahdollisimman tarkasti kuitenkin selvittää, että mistä laskutat. Mutta tässä se lasku ei ole ongelmana, vaan se, että ei ole etukäteen kirjallisesti riittävän tarkasti sopinut asiasta. Ja ei tarvitse olla niin kuin, kovin niin kuin, vaikea asiakirja, eikä molemmat tarvitse sen allekirjoittaa paperissa, vaan se voi just olla niin kuin tekstiviesti ja pyytää kuittaamaan, että onko tämä ok. Ja toinen vastaa ok. Niin sitten on ihan niin kuin selkeästi todiste siitä, että olen antanut tarjouksen, mihin tämä toinen on sitten vastannut ok. Eli sopimus on silloin syntynyt. Ja jos se sitten jättää laskun maksamatta, niin sitten on huomattavasti helpompi periä sen vaikkapa viime kädessä käräjäoikeuden kautta. Niin oliko tämä riittävä vastaus tähän kysymykseen vai jäikö jotain vielä niin kuin selvittämättä? Eiköhän tällä päästä eteenpäin. Joo, vielä sopimuksen muuttamisella. Eli yleensä sopimukset, tai on aika normaalia, että sopimuksen sisältö neuvotellaan kesken sopimuskautta. Eli jos jotain on sattunut niin, että on syntynyt tarve muuttaa joku ehto, niin sitten osapuolet voivat ihan vapaasti sopia siitä muutoksesta ja sopia kirjallisesti siitä. Ja sitä suosittelenkin, että aina jos osapuolet yhteisymmärryksessä kuitenkin päättävät, että no tehdäänpä näin, niin älä vaan suullisesti sopi siitä, vaan lisää se kirjallisesti sopimukseen. Joo. Tietyissä tapauksissa niin olosuhdemuutokset saattaa kuitenkin oikeuttaa sopimuksen muuttamiseen, vaikka molemmat osapuolet eivät sitä niin kuin oikeasti haluaisi. Eli jos on tapahtunut jotain ennakoimaton, niin kuin, kukaan ei ole voinut niin kuin odottaa tätä, niin tietyissä tilanteissa se voi olla riittävä peruste sopimuksen muuttamiseen. Se vaatii myös sen, että se osapuoli, joka vetoaa tähän, ei saa niin kuin olla, hän ei voi olla niin kuin muuttuneen tilanteen aiheuttaja. Eli jos tämä toinen on esimerkiksi käyttäytynyt huolimattomasti, niin se ei ole kyllä riittävä peruste sopimuksen muuttamiseen. Se pitää oikeasti olla joku ylipääsemätön este, mihin tämä toinen osapuoli ei ole millään voinut niin kuin varautua. Eli se, että toinen osapuoli on, no sanotaanko, että on sovittu siitä, että toinen osapuoli myy tietty määrä viljaa toiselle, niin jos hän ei ole vaan itse huolehtinut siitä, että hänellä on oikeasti riittävästi määrä, niin se ei ole kyllä mikään niin kuin yllättävä tai ylipääsemätön este. Mutta jos taas on tapahtunut joku erittäin harvinainen
sade tai jotain niin, että on oikeasti jotain, mihin ei ole voinut varautua eikä siitä voi päästä yli. Niin se voi tietyissä tilanteissa olla niin kuin riittävä peruste sopimuksen muuttamiseen, mutta vahva pääsääntö on kyllä se, että molemmat osapuolet ottavat tietyn riskin siitä, että ne pitää olla valmiita oikeasti sitoutumaan siihen sovittuun. No sitten sopimuksen pätemättömyydestä. Tietyissä tilanteissa sopimus voi olla joko kokonaan tai sitten tietyn ehdon osalta pätemätön. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä pätemätön ehto jätetään niin kuin soveltamatta. Vähän samalla tavalla kuin se, että jos on sovittu vastoin pakottava lainsäädäntö, niin se ehto, joka on niin kuin pakottavan lainsäädännön vastainen, se jätetään vaan soveltamatta ja käytetään lainsäännökset. Samalla tavalla ehto, joka on pätemätön, jätetään vaan soveltamatta. Ja joko koko sopimus voi olla pätemätön tai sitten tietty ehto. Ja sopimuksen ehto tai sopimus voi olla pätemätön. No ensinnäkin, jos joku on pakotettu sopimukseen. Tämä ei ole nyt ehkä tälle ryhmälle kovin niin kuin, tavallinen tilanne, mutta se voi tulla kyseeseen. Toinen kysymys on sitten tämänkin osalta, että miten pystyy todistamaan, että joku on pakotettu tähän sopimukseen. Sitten petollinen viettely, eli se tarkoittaa sitä, että yksi osapuolista on ehkä antanut harhaanjohtavia tietoja etukäteen, vaikka itse sopimuksessa ei ole sitä harhaanjohtavaa tietoa, mutta jos on kuitenkin päästäkseen sopimukseen kerrottu jotain, mikä ei pidä paikkaansa, niin sekin voi olla syy sopimuksen pätemättömyyteen. No sitten toisen pulaan ymmärtämättömyyden, kevytmielisyyden tai riippuvaisen aseman hyväksikäyttöä. No etenkin jos toinen osapuoli on vanhus, jos toinen osapuoli on riippuvainen toisesta, toinen osapuoli on vaan selvästi niin kuin sellaisessa asemassa, että hän ei joko ymmärrä sopimuksen tarkoitus tai hän ei uskalla olla hyväksymättä sopimuksen, niin sekin voi olla pätemättömyysperuste. Ja sitten erehdys. No sekin on se, että jos ei ole kerrottu totuudenmukaisesti, mikä tämä sopimus oikeasti tarkoittaa. Joo, eli näitä on ne pätemättömyysperusteet ja sitten vielä, vaikka sopimus ei ole syntynyt, vaikka se ei ole pätemätön edellä mainituista syistä, niin sopimus voi olla pätemätön tai siihen ei voi vedota, jos se on tehty niin kuin kunnianvastaisissa ja arvottomissa olosuhteissa. Joo, nämä tulee aika harvoin kyllä vastaan, mutta on kuitenkin hyvä käydä läpi. Sitten vähän tavallisempi on sopimuksen kohtuullistaminen. Tästä sovitaan tai on säännöksiä oikeustoimilaissa, eli oikeustoimilaki on periaatteessa sopimuslaki, eli sisältää yleisiä säännöksiä sopimuksista. Eli jos oikeustoimen ehto on kohtuuton tai sen soveltaminen johtaisi kohtuuttomuuteen, se ehto voidaan joko sovitella
Eli ehto voidaan muuttaa niin, että se ei ole enää kohtuuton, tai jättää se huomioon ottamatta kokonaan. Ja kun arvostellaan, että onko tämä nyt kohtuuton ehto, niin pitää ottaa huomioon tai tarkastaa niin kuin koko oikeustoimen sisältö, eli periaatteessa koko sopimus, osapuolten asema, oikeus sekä oikeustointa tehtäessä ja sen jälkeen vallinneet olosuhteet ja muut seikkaat. Ja tämä on niin kuin sellainen yleissäännös, että tämäkin on sellainen, että sen soveltaminen vähän riippuu olosuhteista. Mutta tässä on just ehto siitä, että jos ehto on kohtuuton tai se johtaa kohtuuttomuuteen, niin se voi jättää soveltamatta esimerkiksi, kun tarkastellaan osapuolten asema. Eli vaikka vähän kaukaa haettua, niin tähän voisi vedota näissä tapauksissa, jossa kyseessä on kuitenkin 2 yrittäjää, eli jotka periaatteessa pitäisivät olla tasapuolisia, mutta kun vähän tarkemmin tarkastellaan niiden asemia, niin käy ilmi, että toinen niistä on kyllä huomattavasti vahvemmassa asemassa. Tähän ei kannata kyllä niin kuin luottaa ja ajatella, että no jos käy ilmi, että sopimus on kohtuuton, jos huomaan, että tämä sopimus ei ole mulle niin edullinen, niin silloin voin vedota tähän, niin se ehto kohtuullistetaan. Niin siihen ei kannata kyllä luottaa, koska se vaatii kuitenkin aika paljon, että tämä sovelletaan. Pitää oikeasti pystyä erittäin hyvin todistaa sen, että toinen osapuoli on niin paljon vahvemmassa asemassa. Ja lisäksi sen, että se johtaa oikeasti kohtuuttomaan lopputulokseen. Se ei riitä, että se on vähän epäedullinen. Eli jos huomaa, että no nyt olen myynyt vähän liian halvaan hintaan, niin se ei ole kohtuuttomuus. Eli se, että on tehty niin kuin huono sopimus, niin se ei ole kohtuuttomuus, vaan se pitää kyllä olla vähän vakavampi. Niin ei kannata liian pitkälti tähän luottaa, mutta on mahdollisuus vedota tuohon. Eli joo. Tähän ei Mä voisin kysyä, että onko näitä mitenkä paljon yleensä näitä kohtuullistamisia? No ne tulee kyllä erittäin harvoin vastaan, just koska on vähän niin kuin kaukaa haettua, että se vaatii aika paljon, että käräjäoikeus oikeasti näitä vaatteita hyväksyisi. Ja nämä tulee yleensä vastaan vasta, jos asiasta ei ole päästy yhteisymmärrykseen, että on käyty neuvotteluja osapuolten kesken ja molemmat ovat hankkineet omia asianajajia. Ja jos millään ei vaan päästä yhteisymmärrykseen ja se viedään käräjäoikeuteen, niin silloin ne voi tulla vastaan, että toinen vetoaa tähän, mutta ne sovelletaan aika harvoin kyllä. Joo, ja lisäksi tuomioistuin ottaa viime kädessä kantaa siihen, että onko se oikeasti kohtuuton vai ei. No, tässä tuli vielä joku kommentti. Joo, sähköhinnoittelusta pari vuotta sitten. Joo, sekin niin kuin tarkastettiin siitä näkökulmasta, että onko se uusi korkeampi hinta kohtuullinen vai ei. Ja se on juuri sellainen niin kuin harvinainen ja riittävän vakava tilanne niin, että voidaan
niin kuin katsoa sen kohtuuttomaksi. Joo. Ja vielä erikseen niin kuin erityisesti liikesopimuksen kohtuullistamisesta. Eli juuri se, että liikesopimuksissa lähtökohtana on kuitenkin se, että osapuolet ovat tasapuolisia, joten mutta sanoisin, että tämä sääntö, vaikka se on vaikea saada niin kuin, että se tulee harvoin sovellettavaksi liikesopimuksissa, mutta sanoisin, että oman niin kuin kokemuksen mukaan niihin vedotaan vähän useammin näissä tilanteissa, jossa osapuolet ovat tasapuolisia, koska jos kyseessä on sopimus, missä on kuluttaja ja yrittäjä, niin on niin paljon muita säännöksiä, jotka suojaa sitä heikompi osapuoli. Niin tämä oikeustoimilain kohtuullistamissäännös on kuitenkin vähän niin kuin viimesijainen, että jos mikään muu ei oikein sovellu, niin siihen voi ainakin yritä vedota. Mutta joo, siis poikkeustilanteissa liikesopimus voi kohtuullistaa tämän säännöksen perusteella. Mutta joo, sopimus ei kannata koskaan tehdä sillä tai ajatuksella, että no voidaan aina vedota tähän, jos huomaa, että jotain ei ole nyt ehkä meidän edun mukaisesti. Joo, ja vielä sopimusrikkomuksista. Sopimusrikkomus on aika laaja käsite ja kuulostaa ehkä vakavammalta kuin mikä se oikeasti on. Mutta sopimusrikkomuksesta on periaatteessa aina kyse, jos jokin osa sopimuksesta tai sopimusvelvoitteista jää täyttämättä. Eli jos jotain ei tehdä ihan niin kuin sopimuksessa on sovittu, niin sitten kyseessä on sopimusrikkomus. Eli myös pienet niin kuin asiat, mitä kuitenkin poikkeaa siitä, mistä on sovittu, niin se on oikeudellisessa mielessä sopimusrikkomus. Eli esimerkiksi se, että sopimuksen kohde tai sopimuksen suoritustapa ei vastaa sitä, mitä on sovittu, tai mitä osapuolella on ollut perusteltua aihetta odottaa. No, tämä on vähän niin kuin epäselvää niin kuin tapa ilmaista asiaa, että no mitä osapuoli on voinut sitten perustellusti odottaa. Se on myös tapauskohtaista, että se riippuu tosi paljon olosuhteista ja tilanteesta. Mutta esimerkiksi jos laatu on huonompi kuin mitä on joko sovittu tai mikä toinen osapuoli on ollut perusteltua aihetta odottaa, niin sitten kyseessä on sopimusrikkomus. Myös jos ei ole sovittua määrää, tuotteella ei ole oikeat ominaisuudet tai se, että suoritus tapahtuu myöhässä. Sekin on sopimusrikkomus niin kuin oikeudellisessa mielessä. Ja kaikki nämä tilanteet ovat sellaisia, josta pitää reklamoida. Eli heti kun huomaa, että no joko, että toimitus ei ole tapahtunut sovitusti, jotain siinä tuotteessa ei vasta sitä, mikä on odotettu tai mistä on sovittu, niin sitten heti reklamointi. Joskus ihmiset lähtee siitä oletuksesta, että jos on virhe tai jos tapahtuu sopimusrikkomus ja niin kuin ilmoittaa siitä virheestä, että se pitää aina niin kuin hyvittää hinnan alennuksella, mutta se ei ole niin kuin
aina näin, vaan lähtökohtaisesti toisella osapuolella on ensisijaisesti oikeus oikaista virhettä. Eli jos on joku laatuvirhe tai jotain, mikä pystyy oikaisemaan, niin sitten virheen oikaisu on ensisijainen ratkaisu sille. Jos on jotain sellaista, mistä ei ole mahdollista oikaista, esimerkiksi jos on tullut myöhästys, niin sitten tietysti se hinnan alennus on ensisijainen tapa ratkaista asia. Mutta jos virhe on oikaistavissa, niin se on ensisijainen tapa. Eli toisella osapuolella ei ole automaattisesti oikeus vaatia juuri se hinnan alennus, vaan saa myös tarjota virheen oikaisu ensisijaisesti. No, sitten myös vahingonkorvaus voi tulla kyseeseen. Joskus on niin, että koska toinen osapuoli ei ole täyttänyt sopimusvelvoitteitaan, niin se johtaa myös toisaalta siihen, että toinen osapuoli ei sitten pysty täyttämään sopimusvelvoitteitaan toisen osapuolen kanssa, niin siinä tapauksessa vahingonkorvaus voi myös tulla kyseeseen. Onko sama käytäntö yrittäjänä ja kuluttajana? Kysymys oli siihen virheen oikaisuun. Joo, kyllä se on lähtökohtaisesti sama käytäntö. Eli tämä sovelletaan sekä kuluttajaan että yrittäjään. Kyllä, mutta sekin riippuu tietysti tilanteista, että aina se oikaisu ei ole edes mahdollista, mutta lähtökohtaisesti toisella osapuolella on aina oikeus oikaistaa virheen ennen kuin hinnan alennus tulee kyseeseen. Jo, ja sitten vakavissa tapauksissa sopimus voidaan myös purkata, eli päättää sopimus välittömästi sopimusrikkomuksen johdosta, mutta tämä ei ole ehkä aina edes toivottu ratkaisu, koska tietysti ensisijaisesti halutaan, että se mikä on sovittu, niin se myös tehdään, eikä se purku sitten paljon auttaa. Mutta vakavissa tapauksissa sopimus saa purkata sopimusrikkomuksen johdosta. Joo, eli vielä reklamaatiosta. No, se tarkoittaa ilmoitusvirheestä tai puutteesta, ja sen tarkoituksena ei ole vaan se, että sitten on todiste siitä, että on ilmoitettu tästä, vaan sen ensisijaisena tarkoituksena on se, että myyjä tai sopimuskumppani korjaa virheen. Eli siitä pitää kuitenkin lähdetä, että kun ilmoittaa virheestä, niin älä ajattele, että tästä tulee heti riitaa, vaan ilmoituksen pääasiallisena tarkoituksena on antaa toiselle osapuolelle mahdollisuuden korjata tilanteen. Eli se on reklamaation ensimmäinen tarkoitus. Vasta silloin, jos asiasta syntyy laajempi riitaa, niin sitten on tietysti myös tärkeää, että pystyy oikeasti todistamaan, että asiasta on reklamoitu. Joo, ja reklamaatio on tehtävä viipymättä sen jälkeen, kun virhe on havaittu tai se olisi pitänyt havaita. Eli kohtuullisen ajan kuluessa, mikä pitää sitten katsoa tapauskohtaisesti. Joo, ja kannattaa tehdä kirjallisesti. Aika usein voi olla niin, että no mutta onhan mä soittanut sulle tästä. Sitten on kyllä tosi vaikea osoittaa tai todistaa, että onko tästä nyt oikeasti asianmukaisella tavalla reklamoitu tai ei. Niin vaikka soitat myös, niin laita vielä kirjallinen reklamaatio
vaan niin kuin sen takia, että sulla on joku todistus siitä, että on reklamoitu, niin voit hyvin soittaa, koska on monissa tapauksissa varmasti helpompi käydä asia läpi puhelimitse, mutta tee myös kirjallisesti se reklamaatio, vaikka soitat, niin tee myös kirjallinen reklamaatio. Ja reklamaatiossa tulee kuvata virhe selkeästi, ilmoittaa milloin se on havaittu ja esittää mitä toivot, että miten toivot, että se korjataan. Ja on mahdollista ehdottaa, että haluat hinnanalennuksen ja toinen ehkä heti suostuu siihen, niin sitten asia on sillä selvä. Mutta toisella osapuolella on aina oikeus niin kuin hinnanalennuksen sijaan korjata tilanne. Joo, eli myöhästynyt tai tekemättä jätetty reklamaatio voi johtaa oikeuden menetykseen. Eli se tarkoittaa sitä, että jos ei ole tehty ajassa, niin sitten asiasta ei voi myöhemmin alkaa riitelemään, vaan jos se on jätetty tekemättä tai se on tehty liian myöhään, niin sitten asialle ei voida enää mitään, vaan tuomioistuin ei voi myöskään tutkia asiaa, jos reklamaatio on tehty liian myöhään. Näissä vakioehdoissa on yleensä niin kuin selkeästi myös kirjattu, että mihin ajan mennessä pitää reklamoida, niin se antaa tietysti ne rajat, että ei tarvitse ehkä ihan yhtä tarkasti miettiä sitä, että mikä on kohtuuton aika reagoida tai kohtuullinen aika reagoida. Mutta toisaalta vakioehtojen aikarajat voi myös olla kohtuuttomia, jolloin ne jätetään huomioimatta. Eli vaikka vakioehdoissa on joku aikaraja ja huomaat liian myöhään virheen, niin tee joka tapauksessa reklamaation, koska saattaa olla, että se vakioehdoissa mainittu aikaraja on kohtuuton, eli kohtuuttoman lyhyt. Eli joo, tämä on nyt vähän, että se riippuu aina tilanteesta. Eli tee aina se reklamaatio heti, kun huomaat virheen, riippumatta siitä, mikä vakioehdoissa saattaa lukea. No, mitä tehdään sitten, jos tulee riita, eikä ne neuvottelut johda mihinkään? Sitten kannattaa ottaa yhteys asiantuntijaan. Selvitetään se sovellettava laki ja vakioehtojen merkitys, eli riippuen tietysti riidan aiheesta, niin käydään kaikki sovellettava laki läpi ja kaikki vakioehdot. Joo, ja kaikki riidat voivat mahdollisesti päättyä tuomioistuimeen, joten huolehdi näytön keräämisestä. Tämä on just se, että kaikki yhteydenpito kirjallisesti niin, että pystyy todistamaan, mistä on oikeasti puhuttu ja mikä toinen osapuoli on sanonut. Joo, ja tässä on vielä muista asiallinen kielenkäyttö, jos tämä pitää jossain vaiheessa käyttää todisteena tuomioistuimessa, niin kannattaa tietysti pysyä asiallisena. No jos asia päättyy oikeusprosessiin, niin se alkaa luonnollisesti reklamaatiosta, vastauksista, osapuolet alkaa neuvottelemaan asiasta. No jos ne ei pääse mihinkään yhteisymmärrykseen, niin asia siirtyy sitten lakimiehille ja ne alkaa laatia omat kirjelmät asiassa keskenään. No jos riita sitten jatkuu, niin
voidaan nostaa kannetta käräjäoikeudessa ja siihen lähetetään sitten kaikki todisteet ja niin kuin peruste sille, että asiassa on syntynyt riitaa. No, tämä on sitten aika pitkäkestoinen prosessi, eli ensin vastapuolelle tulee virallinen tiedoksianto siitä, että joku on nostanut kanteen. Sitten siihen pitää vastata. Sitten toiselle osapuolelle annetaan ehkä vielä mahdollisuuden vastata. Ja sitten ehkä muutaman kuukauden kuluessa järjestetään joko tuomioistuinsovittelu tai sitten suullinen valmisteluistunto, jossa käydään asia läpi. Ja vasta sen jälkeen sitten pääkäsittely asiassa, joten koko tämä prosessin kesto on kyllä helposti vuoden siitä, kun riita on syntynyt, niin tämä on se, mikä halutaan välttää, kun jo sopimuksen laadintavaiheessa, että kaikki sopimusehdot laaditaan riittävän tarkasti ja yksiselitteisesti, että tällaiseen prosessiin ei tarvitse kääntyä. Niin, ja sitten jos käräjäoikeuden päätös asiassa ei miellytä, niin asia voidaan viedä eteenpäin hovioikeuteen. No, hovioikeuteen saa suhteellisen helposti valituslupaa, mutta sen kesto on myös aika pitkä, eli siihen menee sitten helposti vielä vuoden. Joo, onko käsitystä, kuinka moni riita-asia päättyy oikeuteen? No, vaikea sanoa, että riippuen tietysti intressistä, eli mikä on se intressi, eli kuinka arvokas tämä riita on, eli mikä vaaditaan. Jos kyseessä on 2 000, niin ei se kannata edes viedä oikeuteen. Eli saattaa olla, että vaikka on ihan selvästi kyseessä joku sopimusrikkomus, niin ei se välttämättä viedä oikeuteen, koska se intressi on liian pieni, kun kustannukset ovat kuitenkin aika korkeita, eikä yleensä oikeusturvavakuutukset kyllä korvaa omia kuluja, mutta oikeusturvavakuutus ei yleensä korvaa vastapuolen kuluja. Eli kynnys viedä asioita käräjäoikeuteen asti on kyllä aika korkea. Ja vielä jos sopimusasiat päättyy oikeuteen, niin silloinkin on aika yleistä, että niistä sovitaan, koska ennen pääkäsittelyä melkein kaikissa tapauksissa niin kun tuomioistuin antaa sen mahdollisuuden, että tuomioistuin järjestää sovitteluistunnon. Ja etenkin sopimusasioissa on aika tavallista, että päädytään johonkin sovinnolliseen ratkaisuun, koska on niin vaikea todistaa, jos on syntynyt tulkinta erimielisyyksiä, niin se voi riippua niin kuin, osapuolten tarkoituksesta, mikä on tosi vaikea todistaa jälkikäteen. Niin, kyllä jonkun verran sopimusasioita päättyi oikeuteen, mutta ei nyt valtavasti. Ja yleensä ne on sitten sellaisia, että vaaditaan aika isoja summia, että silloin kannattaa tietysti viedä oikeuteen, jos intressi on myös suuri. Mutta yleensä ne saadaan kyllä sovittua jollain tavalla ennen kuin ne ovat päättyneet oikeuteen asti. Joo, ja jos ne päätyy sitten hovioikeuteen, niin
siihen ne kyllä yleensä jää. Eli sopimusasioista sanoisin, että on aika vaikea saada valituslupaa korkeimpaan oikeuteen, koska korkein oikeus ottaa vain sellaisia asioita käsittelyyn, jossa on kyse jostain niin kuin uudesta asiasta, mistä ei ole aiemmin annettu ennakkopäätöstä, tai että yleisen intressin vuoksi on tärkeää saada asiassa ennakkoratkaisua. Joo, ja sitten vielä eri oikeudenkäyntitavoista. Eli käräjäoikeusmenettely on se tavallisin, jos asia päättyy oikeuteen. Tuomioistuinsovittelu, no se kuuluu käräjäoikeusmenettelyyn, mutta jos asiasta sovitaan jo tuomioistuinsovittelussa, niin se tarkoittaa sitä, että tuomari on kyllä mukana siinä, mutta tuomari ei tee mitään päätöksiä, vaan tuomari voi sitten vahvistaa osapuolten tekemä sovittelu. Niin se on kyllä siinä mielessä turvallinen ratkaisu, koska tuomari on kuitenkin vahvistanut sovittelun. No sitten on myös mahdollista kääntyä välimiesmenettelyyn, mutta se on aika kallis prosessi, eli siihen kääntyy pääsääntöisesti vain todella isot yritykset, jossa on kyse erittäin isoista rahasummista. No sitten on myös muita riidanratkaisumenetelmiä, mutta ne on yleensä kalliita. Eli tavanomaiset sopimusriidat, niin ne ratkaistaan joko käräjäoikeudessa tai käräjäoikeuden sovittelussa tai sitten jo ennen kuin asia on päättynyt käräjäoikeuteen avustajien avulla yleensä. Joo, ja usein sopimuksiin kirjataan vielä ehto, jonka mukaan mahdolliset erimielisyydet pyritään ensisijaisesti ratkaisemaan neuvottelemalla, mutta näin kyllä yleensä menetellään, vaikka siitä ei ole nimenomaisesti sovittu. Joo, tämä oli se, mikä mä ajattelin näyttää teille, niin nyt jos on vielä kysyttävää, niin on hyvin aikaa. Hyvä, kiitos. Mitenkä tiivistäisit, jos miettii, että paljon tuli niin kuin tavallaan maallikolle vaikeaa asiaa, niin mitkä on ne 3 asiaa, jotka tulisi muistaa tästä sinun luennosta? No ensinnäkin se, että kaikki sopimukset ja reklamaatiot aina kirjallisina. Eli kaikki kirjallisesti. Se on kyllä tärkein asia. Älä sovi mistään ilman kirjallista niin kuin vahvistusta toiselta osapuolelta. No sitten mieluummin liian paljon ehtoja kuin liian vähän. Ja sitten ehkä viimeisenä, että ole tarkkana ja selvitä oikeasti etukäteen, että esimerkiksi mikä laki sovelletaan tiettyyn sopimukseen niin, että pystyt myös etukäteen vähän katsomaan, että minkälaisia säännöksiä sovelletaan tiettyyn sopimustyyppiin. Se olisi ehkä ne tärkeimmät asiat, mikä kannattaa pitää mielessä. Hyvä, kiitos. Siellä on kysymys, jos neuvottelemalla ei päästä sopimukseen, niin käräjäoikeus kuulostaa kustannustehokkaalta vaihtoehdolta. No, se tietysti riippuu, koska siihen liittyy aina se kuluriski. Eli ei voi koskaan tietää, koska jos ei ole päästy sopimuksen neuvottelemalla, niin se tarkoittaa yleensä sen, että
joku ehto on niin tulkinnanvarainen, että ei voi etukäteen sanoa, miten tuomioistuin tulee päättämään tästä. Ja jos häviät käräjäoikeudessa, niin joudut maksamaan sekä omia kuluja että vastapuolen kuluja. Ja et pysty myöskään edes itse vaikuttamaan siihen, että kuinka paljon kuluja vastapuolella on. Niin vaikka yrität itse olla tai toimia kustannustehokkaasti ja kääntyä halpaan asianajajaan, niin riskinä on kuitenkin se, että että häviät, eli et saa sitä, mitä alun perin halusit sopimuksesta, ja joudut lisäksi maksamaan toisen osapuolen kaikkia kuluja, niin en sanoisi, että käräjäoikeusmenettely on koskaan kustannustehokasta. Sitten pitää kyllä olla erittäin varma omasta asiasta, mutta näin se on aika harvoin, koska siitä ei tule yleensä riita, jos asia on niin selvä, että voitto olisi myös varma käräjäoikeudessa.